Susanna Kososella ja Riikka Maedalla on menossa ruokatunti yliopiston ruokalassa Pekingissä. Huolensa on pidettävä, jos aikoo saada ruokaa eteensä. Tungos on melkoinen, niin kuin Kiinassa yleensäkin. Tähän Susanna ja Riikka ovat puolen vuoden aikana kuitenkin jo tottuneet. He ovat opettajia, jotka valmistelevat suomalais-kiinalaisen koulun perustamista Helsinkiin. Tehtävä on eräänlainen pioneerityö, sillä Kiinaa ei suomalaisissa kouluissa tähän mennessä ole voinut opiskella. Tämä kaikki on Helsingin kaupungin uutta projektia, eli Helsingin kaupunki aloittaa Kiinan suomi-opetukset. Eli Meilahden yläasteella ja ala-asteella ensi syksystä alkaen on kiina- ja suomenkieliset luokat. Ja me tullaan olemaan yhdet niistä opettajista, mitkä on vetämässä tätä projektia. Opettajien perehtyminen ja kielenopiskelu Pekingissä kestää noin vuoden. Tämän kielenopettelun kautta tuntuu, että on huomannut enemmän niitä juttuja, että mitkä on todennäköisesti vaikeita niille meidän tuleville oppilaille, kun ne rupeaa opiskelemaan suomen kieltä tai sitten enemmän kiinan kieltä ja merkkien taustaa. Ja sitten se kulttuuritaustaa myös, että miten ihmiset käyttäytyy erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa. Että monet on ollut aika yllätyksiä mulle ainakin, että näinkin voi toimia. Kyllä tämä on ehdottomasti hieno juttu tulevaa työtä varten, että meillä on ihan varmasti ihan älytön etulyöntiasema siinä, että me niitä perheitä ja lapsia kohdatessa, niin me tiedetään vähän sitä taustaa, mistä perheet tulee ja mitä ne on kokenut. Kiinan kielen suosio kasvaa maailmalla kohisten. Kiinan opetusministeriön mukaan kiinan kieltä opiskelee maailmalla tätä nykyään jo 40 miljoonaa ei-kiinalaista. Vuonna 2010, siis jo parin vuoden päästä, luku on 100 miljoonaa. Kiinassakin mandariinikiinaa opiskeli viime vuonna yli 100 000 ulkomaista opiskelijaa. Entä minkälaista on kiinan kielen opiskelu Kiinassa? No sanotaan, niin kuin tuossa tunnillakin nyt kävitte, niin se mä koen jotenkin, että me ollaan vähän takaisin ala-asteella, että se on vähän semmoista kindergarten meininkiä välillä siellä. Mutta se on ihan mukavaa, kun siihen on nyt tottunut ja sen tietää, että siellä on takana kuitenkin hyvät ajatukset. Mutta kyllä aluksi oli shokki kyllä vähän tämä koulusysteemi täällä, tämä koulumaisuus nimenomaan se, että oli ihan semmoinen pienen tytön olo, kun menit kouluun. Yliopistossa ollaan ja täyskasvuisia ihmisiä ollaan, niin sitten vähän semmoinen kansikoulumeininki. Kyllä, selkäsuorassa istuttiin ensimmäiset viikot ja vähän pelon sekaisin tuntein. Mutta kaikki on totta. Välillä tuntuu, että se tieto